to touch it. Joku ammuskelee tässä ihan meidän vieressä ja kävelee tuolla ulkopuolella. Onko se kuollut taas? En. Mä tulin tänne kämpille, mutta joku on tässä ihan vieressä ja ammuskelee. Joo. Juu. Käveli tuossa ulkopuolella äsken, nyt se ammuskeli. Nyt kuullaan. Joku kävelee siellä. Haluatko mennä katsomaan? Siellä tepastelee. Ei pakko vastata. Ei vissiin tepastella toisten nurkissa. Viittikö tulla pois siitä? Pääs sinne vaikka sinne rappusiin tai johonkin. Mä laitan tämän yhden oven. Noin. Niin tohon ovistyy. Jep. Tai ei siellä välttämättä tarvi laittaa kosmeettisia juttuja. Nyt kato. Tähän toinen.
Tää mun tii rakentaa, mun tii ottaa rakentaa. Tänään mitään. Avasitko sä ove? Joo. Ah, mulla on tää furnasikin nyt. Tonne kulmaan. Saadaan lisää metallia. Jep, jano. Meillä on nyt niinku tämmönen... Niin. Puiden talo, mutta... Niin. Tää kaikki kamat tänne. Ja lähden käymään tuolla ulkoa. Okei, varovasti. Täällä sulle ovi heti perässä. Jep. Mä en kyykys, ei kuulu mitään. Hei, onko sä laittanut tänne yhteen väliin tommosen piikkiä? Juu, mä laitoin sen. No. Tsekkaan tää lähiympäristö nyt läpi. Se käveli kyllä tossa nuoremmikolla. Mä en tiedä sit mitä on halunnut. Saa luuttirunin tuossa viereisessä hangarissa. Okei. Okay. Mä tuon pyssyn kotiin, en mä vittu ottaa mitään aseet mukaan. Tää liikkuu kerran noit ihmet hyypiöjä. Joo. Otan pelkän pikkaksen mukaan sitten niin. Ja medkitin. Käyn hakemassa hieman. Joo. Historislu, ai niin. Mä aina menossa tästä sun oleen. On paljon helpompi mennä. Ai niin, mulla on nää satanan kuteet nyt päällä. Ai ai. Mä olet niitten takia pelkästään. Jep. Otan ne pois. Sitten ne inventori. Leikin, et mä oon alasti. No haistakkee vittu. Tosta pääsee kyllä hyvin tosta meidän placesta, niin joka suuntaan. Jep. Ja sieltä näkee ihan pirun hyvin, missä on loottiikin. Tai tota, niinku kiviä tommosia. Kun siis renderöit tota nurmikkoa vielä, niin. Mä en tiedä yhtään, mä oikeis paikka. Tuo. No niin, ja mursin jalkanista. Mulla on muuten kauhean nälkki. Pelissä ja IRL. Se on paha. Tussa. Keittiö tuohon. Ammuks sä? En. Eikö et sattunut asetta? Sitten noin vähän ruokaa tulemaan, niin... No sit tos noin. Tötti. Haluaisi tiiminen tulla samalla. Te kustari.
ollaan jo. Emme halua tätä tiimiä. Niin. Me luotetaan ulkopuolisiin. Ikä! Ep, nimenomaan. Pahan 13, no niin just. No juu, ei kato mitään. Täällä on luutti. Huhuhu, rätsuit vesti. Jumalauta. Täällä on vielä jätkä. Ei vittu, älä nyt. Ihan sitten, tapas se. Joo, mä tapasin. Sillä on susi takaa. Okei. Okay. Jaa, no se susi varmaan tappaa. Dead sub. Hello. Hello. Hallo. Kukku. No ei siis. Kyllä mä sitä, en mä vittu. Pelästyskö se, kun Nino haukkuu vai? Hei. Halo. Pelästyskö se, kun Nino haukkuu vai? Tässäkö me ihan oikeesti menee? Din. Minä olen tässä ulkona nyt, jos ihmettelet. Okei. Okay. Ääniä. On vaan. No mä oon. Selvä. Koittais nuo ovetkin nyt päättää, mihin suuntaan ne aukeaa. Kato, miltä tää näyttää? Mikä? Tää on sit kiva. Se on niinku tonne vihreä huppari. Just. Siinä on paita ja vihreät hanskat. Mä pistän tän tonne aseboksiin talteen. Okei. Okay. Pistän ne muutkin armorit. Tuossa on nyt tää arskoi pidän tuolla, kun mä... Mm. Ja kurkkimas huudeita.